Enäjärven jäljessä näkyy Mikkeli. Kyllä tulee kova kamppailu. Kyllä siellä Viittavuorikin saa Viittavuoren ero tuohon. Kouvolaan on 31 sekuntia ja nyt sitten Enäjärven pitäisi hävitä Kouvolalle 30 sekuntia. Menee todella tiukalle. Katsotaan miten tässä käy. Enäjärvi tulee sieltä kyllä vahvasti. Mutta kyllä siinä vaan nyt semmoinen tilanne on. Olavi Pirisen rajusti, että